Tuntuuko joskus siltä, että yksin suunnittelusta ei tule mitään? Päivän päätteeksi olet selviytynyt yksin niin monesta tilanteesta, että olet aivan loppu. Lyökö pääsi tyhjää, kun ohjeena ovat nämä sanat? Googlailu tai herkut voivat auttaa vaivoihin, mutta niiden hoitoon on myös lääke. Järnefeltin yhtenäiskoulu aloitti toimintansa syksyllä 2022, kun Järnefeltin koulu sekä kaksi pienempää alakoulua, Rauhalan ja Maksioen koulut, yhdistyivät saman katon alle. Koulussamme opiskelee oppilaita vuosiluokilla 1-9 ja samoissa tiloissa toimivat myös esiopetus sekä nuorisotoimi. Oppilaita koulussamme on noin 570 ja opetushenkilökuntaa noin 70. Apulaisrehtori Juha Lempäri, miksi lähdimme mukaan hankkeeseen? Sen takia, että me saataisiin ryhtiä meidän kehittämiselle. Eli tässä nyt tehdään sitä kehittämistyötä, jota me ilman hankettakin tehtäisiin. Niin tämä jotenkin helpottaa sitä kokonaisuuden hallintaa, että meillä on sovittu tietyt asiat ja roolit, mitä kukakin tekee. Uusi koulurakennuksemme on rakennettu sillä ajatuksella, että tilat tukevat yhdessä opiskelua ja tiimi- tai yhteisopettajuutta. Alaluokkien solut ovat muunneltavia väliovien ja helposti liikuteltavien työskentelypaikkojen myötä. Tiloihin saatiin esitystekniikaksi Clever Touch-näytöt. Kummatkin, niin uusi esitystekniikka kuin tilojen hyödyntäminen yhteisopettajuuden avulla, olivat asioita, joihin tarvitsimme koulutusta. Tähän saimme innokkaalta tarvitsemiamme työkaluja. Hankkeen avulla saimme lisättyä myös oppilaiden lainalaitekapasiteettia uuden latauskaapin myötä. Kevättalvella 2023 kouluttauduimme tiimi- ja yhteisopettajuuden parissa. Koulutuksen myötä meille valkeni, että koulullamme on jo paljon hyviä tiimi- ja yhteisopettajuuden muotoja, mutta niiden jakamiseen tarvittiin tila ja aika. Osalla yhteistä toimijuutta oli muutamissa aineissa tai vielä kokeiluasteella, ja toiset olivat lähteneet rohkeasti kokeilemaan yhteistä opettajuutta. Sinä ensin. Moi, mä oon Marko. Heippa, mä oon Mari. Ja olemme Järnefeltin yhtenäiskoulun 6. luokan opettajat. 6A ja 6B. Niin, et mikä se on ollut parasta meidän yhteistyössä nyt, kun ollaan vuosi vedetty? Ehkä se, että tässä on tullut tosi paljon opittua. Puoli jos toisinkin. Ja sitten on ollut ehkä kiva nähdä, että kun oppilaillakin on niinku kavereita molemmilla luokilla, niin sitten on voinut niinku tehdä yhdessä yli luokkarajojen, ettei se luokka niinku määrittele sitä, että kenen seurassa tai missä ryhmässä voi tehdä. On oppinut myös tuntemaan kaikkia kuutosia paremmin. Ja... Kyllä, ja varmasti jokaisella oppilaalla on ollut myös turva jommassa kummassa meistä aikuisista. Kyllä. Ja sitten musta on ollut hirveän kiva, kun meillä oli silleen, että mulla oli enemmän opetusvastuuta hissassa ja kuviksessa, mitkä on mulle lempparijuttuja, ja sulla oli ympää ja liikuntaa, niin sekin oli kiva, että sai niinku jakaa sitä vastuuta, että ei tarvinnut itse tehdä ihan kaikkea. No niin, nyt lähtee. Kumpi teistä tekee tarkempia tuntisuunnitelmia? Minä. Se on varmasti totta. Jos nyt saisitte päättää, lähtisittekö kokeilemaan yhteisopettajuutta uudelleen? Joo, mä vastaan. Miten joo, vastaan? Kyllä. Joo, ehdottomasti. Hienoa, kiitos. Miten hankkeen tuoma hyvä jää elämään? Muun muassa tulevan lukuvuoden vuosikellon suunniteltiin niin, että luokkatasoilla ja aineryhmillä on riittävästi aikaa suunnitteluun ja tiedon jakamiseen.